Jaa, sehän on G4 Powermacin raato. Varsinainen malli on MDD, eli tässä on nämä peilipintaiset kelekat tuossa eessä. CD-leppä millekä muullekaan. Tästä on vähän otettu kansia pois ja tarkkaavaiset varmaan huomaakin, että täällä on vähän tämmöistä poikkeavaa väriä tuosta rosterin rungosta. Miksikäs se on silleen? Niin sehän on siksi, että on mennyt tämän pilaamaan täysin. Sinne on siis asennellut normaali ATX emolevyn kelkan. Oikeassa G4 emolevy on tässä. Ja tämä kelkka on tuolla, toinen kelkka on täällä takakannessa. Eli se on ihan nurin perin verrattuna tommoseen normaaliin ATX-koppaan. Tästäkin tulee nyt pikkusen niinku ympäri ämpäri, eli inverted ATX. Tuonne tulee näytöohjaaja tuonne ylös ja prossu tulee sitten tähän alas. Aika paljon piti sorvata ja säätää. Rälläkkää piti näyttää tuolle kotelolle runsaasti. Eli tuonne on tehty reikä ihan sitä varten, että pystyy laittamaan esimerkiksi prosessorin jäähyttimestä jälkikäteen tuohon kiinni. Tämä takakansi piti leikata täysin, samoin tuosta myöskin tästä kylkipaneelista nuo normaalit PCI-paikat, mitkä on tuossa kylkipaneelissa siis. Tähän on niitattu tuommoinen ylimääräinen tuki, eli tässä ei niinku tätä toista kylkeä ole ollenkaan tässä takana originaalina, vaan se käytännössä tämä sitten muodostaa sen kyljen tämä kylkipaneeli, kun siinä sitten on kaikki ne rautakamppeet. Pohjaan tuli sitten reikä tuonne, että virtalähe saa sille ilmaa. Tuonne on laitettu pikkusen tiivisten nauhaa, että se ei valskaa sitten ihan suoraan, ei ime tuolta sisältä sitten sitä ilmaa, lähde ilmankierto väärää suuntaan. Tuohon pitäisi tulla tuohon keulaan sitten 14-senttinen tuuletin. Mulla ei vielä sitä tässä ole, mutta mä sen sitten siihen pulttailen kun saan. Sama juttu Emon kanssa, että Emoa ei vielä tällä hetkellä ole, mutta se on tulossa postissa kyllä itselle ja AMD Ryzen setti tähän tulee, että vanhaa kalustoa ja pikkusen uutta kalustoa tulee siihen. Noctuan tuulettimet olisi tarkoitus laittaa tähän. Noin, nyt sinne on virtalähekin ilmestynyt. Pikkusen piti käydä tähän modailuja, eli minä tyhmyyksissäni olin kiinnittänyt tämä kiintolevykelkan tohon ihan laitaan kiinni ja sitten mä vasta hoksasin myöhemmin, että tonnehan tulee se tuuletin, joten se piti käydä pikkusen siirtämässä, niitattu nyt tuohon paikalle ja sen verran, että tuolta kaupalta kävi hakemassa sitten tuonne kattoon myöskin SSD-kiinnikkeen. Sen niittasin kanssa sitten paikalleen tonne. Et jos sattuu tarvitsemaan SSD-levyjäkin, niin niitäkin pystyy sitten laittamaan. Se ei ole ehkä ihan suorassa siellä, mutta sitä ei saanutkaan aivan suoraan laitettua. Oli vähän hankala paikka. Mutta siellä mahtuu olemaan SSD-levy, jos tosissaan sitä tarvitsee. Luultavasti voisin hankkiakin, eli mulla on vaan M2 tuossa emolevyllä, niin siinä olisi sitten ihan mukava olla vaikka peleille joku 500-gigainen SSD-lätty kaverina. HD-audion portit tuli siihen niitattua kanssa, sitten siinä on kortin lukija ja USB 2 paikat. Jostain Kiinan maalta vielä tuohon toinen paneeli laittaa, jossa olisi sitten nämä USB 3 etupaneelipaikat. Siellä on nyt Noctua 92 tuuletin, siinä oli sopiva paikka sille. Eteen tulee se 140. Kylläpä tämä tästä pikkuhiljaa läjäytyy. Jotain voi jo näitä osia kiinnitelläkin. Sinne on nyt emolevy tullut paikalleen. Katsotaanpa, sais ton prossukuulerin. Tää on Noctua NH-L9A ja AM4-malli vielä. Eli tässä tulee nuo Ryzeniin sopivat kiinnikkeet sitten. Ei mikään kauhean tehokas, mutta riittää tuolle 1700 Ryzenille vielä aivan erinomaisesti. Ja näpsäkkä koko, hiljainen. Laittaa sitten järeempää, jos tuntuu tarvittavan, mutta tällä mennään nyt anski alkuun. M2 sinne. Noin. Ja ruuvikii
Mihin mä sen laitoin? Vitsi, että tää on kyllä maailman pienin ruuvi, tää M2 kiinnitysruuvi. Eikö tähän mukaan isompi mahtus? Noin, nyt on sekin siellä. Lukisin manuaalista, mutta tämän emolevyn mukana ei semmoista tuu. Netistä luinkin jo vähän etukäteen, että se oli oikeastaan ainut, mistä tää oli saanut kehnoa palautetta, että ei minkäännäköistä ohjekirjaa. Eikö yllä? Pakkohan sen on yltää. Noin. Sitten vielä virtapiuhojen tarkistus. Se on hyvä tarkistaa, mullakin on täällä jäänyt tuo PCIe virtapiuha irti. Tai en ole vielä kerennyt vaan laittaa sitä paikolleen. Nyt mulla on aina ongelma, että mulla ei ole tätä headeria tässä. Eli mä en saa käyntiin tätä konetta. Mulla on täällä kyllä joku ylimääräinen piuha, jolla mä sen pystyn tekemään. Tarkoitus on kuitenkin saada se tuosta alkuperäisestä painikkeesta toimimaan, niin samahan tuo mitata tässä vaiheessa, että mistä tänne tulee kytkimelle kytky. Yleismittarilla vaan selvittämään johon päistä, että mitä täällä on. Siinä se nyt sitten on käytössä. Kaikki ne komeuksineen. Asensin sinne vielä tommoset Asuksen Aurasynkki yhteensopivat Cable Mod LED-valot. Ne tulee tuolta pohjoista läpi sieltä powerin reiästä. Ja vaihtaa väriä. Se myöskin synkkautuu yhteen aikaan tuo hiiren ja näppäimistön kanssa. Eli se on tommonen Asuksen oma systeemi. Helposti saa auki tosiaan kesken käytön ja tuo LED-nauhoitteeskin voisi olla ehkä vähän siistimmin asennetta, mutta kun se oli ehkä vähän turhan pitkä, niin sitä ei saanut ihan justiin menemään suorana viivana tuonne. Mutta valaisepa pikkusen se näkyy sitten se valo tuolta läpitte tuolta kohteesta, mistä nyt sattuu tuo pleksi olemaan reikänä. Noctua 14-senttinen tuuletin tuli tuohon eteen ja takana oli tuo 92 ja Prossulle on kanssa 92. Siisti paketti oli kyllä, että hauska oli tehdä tuota. Aina halunnut tämmöisen jonkun vähän erikoisemman tehdä ja nyt on kyllä taatusti semmonen, että ei ihan kaikilta löydy. Ja ilma kiertää hyvin, lämpötilat pysyy ihan aisoissa, että näytti se lämpenee eniten kun se on tuolla katossa, mutta sekin pysyy kuitenkin siellä 80 asteessa, että ihan normaalia tuolle 1080 GTX:lle. Onnistunut kokonaisuus noin yhteensä, ainakin omasta mielestä, ja sehän riittää.